Mutta mitä tapahtuu, kun joulu on jo ovella, kun seissä esittää viimeinen koulupäivä? Jaha, huomenta teissä onkin sitten jouluajan tämä viimeinen tunti. Ja täällä on taas tää sama painalo kuin meillä. Kollo, vaan nyt se peli pois. Kenes omenaa tässä? Jaa, käytte mun omena. Ja tytöt puhuu niitä samoja juttuja. No pidetään matikan kokki. Jaetaan tästä konseptit ja siellä on välissä noin tehtävät ja aikaa on se perinteinen 75 minuuttia. Ja sitten mitään vilppiä. Aloittakaa Aspaanihan. 3 + 3. On 3. 5 kertaa 5. 10. Ei 4 juuri. Se on 4. Mulle ei sama luku plus sama luku on keskellä. Ja sit on 4. Sulla on toista omenaa ja naapuri varastaa 3. Niin sulla jäljellä paremmin. Minulla riitti puolet paperisotaan. Oi, se kestää riittää mun! Onko hiljempaa niin kuin aina? Tää on puhe! Minulla riitti. Kyllä muuten riitti
tänne loppuajan semmoisen sijaisen, ettei ole ennen nähnyt. Silloin nuttura kireellä, ja se on ihan lapintoinen näkö. Mä lähdin itse Aslakkiin kuntoutumaan. Oido! Itse keksin, että iloisina koululaisina. 3 kertaa se anjottu. Joulupukit ajalla, eikä olla aikataulussa. Tottuneesti huutaa joulupukin näin. Tontut tytön vauhtia, taikka ei tuu lahjoja. Ja siitä hitkiultaakin vois tulla taivaalta. Jos joltain taisi unohtua yksi pieni asia, huonoimmat tontut tulee Siperiasta. Ne tekee töitä aina silloin tällöin paitsi jouluna. Kuka vitsi näitä oikein päätti tilata? Harjoitusta kikkallistaa, muutama tonttua oksettaa. Veen eteen astuu 2 miestä sinisen pukuvaa. Viiksipete, vilsekkat, sinivuokkoja molemmat. Tumpainenkin suurta nopeusmittaria heiluttaa. Sakkolappu annetaan, viiksipete ilmoittaa. Vilsekkat innoissansa ryökissä pudottaa. Jos et ehdit tätä maksaa ennen joulua, myöhästymismaksu ollaan 60 €. Muovin buffet paikalla, kaikki on helvetin kallista. Desilitra viskiä maksaa 2 €. Silti riittää juoppoja, jotka kaatuu päälle paketoidessa, ja kaikki paitsi piparit tulee Kiinasta. Arveen Kouvolassa stressaantunut tunnelma, vakavina tontut yrittävät asentaa vittassia. Joulua voimalla he antavat kaikkensa, jotta nörtit pääsis povittaa aattona. Huonoimmat lahjoista tehdään ES-kuuruissa, pärisevät tontut koko matnokioita. Jos oma palkka nousis 4%, ois motivaatiota koota lisää tulijoita. Vihdoinkin ohi on tämä joulumahdoton. Kouluun joutuvia lapsia kyllä hieman kismittää. Mutta kaikki kääntyy parhaimpäin ja vuosi pelastuu, kun otetaan laskuun lukeva rehtori kompastuu.
Idolsista. Otetaan tuollaista antikyöstä. Joo. Ensin. Mitä mä laulan Idolsista jouluna? Mikä on jouluna vai jouluna? No hei, sun pitäisi olla Justin Bieber. Miten se menee? Hei tyyppi, meidän pitäisi äänestää. Minkä takia? Kyllä vaikka minä. No siis se ei ole meidän veikkaa. Se aina Joonatan on oma itse. Se aina Oskarin näyttäisi mahtavaa laulupalettia. Se aina niinku kouluttaa. Ei, se voi aina sissuilla. Niin se häädetään. Mä keksin, kyllä muuten esitys sillä. Kello on 100. No mulla totta kai. Eikö se voisi arvata jotain tällaista? No, annetaan siis joulua. Mekin opettajat tekee joulua. No toi on hyvä. Mut, älä taas. Oulua. Mä kielin toi niin, mä petän tänne. Anteeksi mun puolella. Sajaa! Kaikki on kiinnostunut. Oikeesti, on pakko sanoa, mä oon niin... Sä oot niin kiva, että mä annettiin sulle lahja. Niin kiva. Mitä? Annettiin mulle jotain? Anna, ai niin se. Ai niin. Nekin vain haluukaan katsoa! Kauheaa, luokkaa estetään! Hyvää joulua! Niin saatko olla Eetelle vähän liian altariin, kun me koko ajan riauttiin. Joo, kerran se mulle. Ho, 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 ei tarvitse soittaa. Lääkitys on kohdallaan. Toin teille joululahjoja. Ansionne mukaan. Joonatan, joka aina pihalla. Tässä on laajennettu versio Olarin koulun opinto-oppaa. Tytöille 100 euron lahjakortit Mac Factoryn muotikauppaan. Ja Oskarille koko Idolsin tuotantokauden kaikki mahdolliset DVD. Ja Joonatan on omenoita, ettei tarvitse muuta pölyä. Ja sokerina pohjalla Hollolle kuulokkeet, ettei tarvitse enää kuulostaa hemmetin piikkiä. Miksi mä saan kaiutti, niin niistä lähtee kovemmin jäällä. Mä pakan juoda ikinä. No ei, tässä. Mutta hyvää joulua nyt sitten. Hei, sä oot niin hyvä opin. Mä halutaan, että sä meitä sun joululomaa. No okei, no otetaan matikkaa. Kuunnellaanpas Tuulia Brasiliasta, kun Antti Rämpöniemi soittaa kitaran kanssa.